perusasioihin, niin mä väittäisin, että itsestään tietoisella millä tahansa organismilla on oikeastaan kaksi tapaa varmistaa se oma olemassaolo tässä synkeässä tai sitten pirteässä maailmankaikkeudessa. Ja se toinen tapa on kontrolloida ja se toinen tapa on ketteryyden kautta sopeutua. Ja tällä kontrollilla ja ketteryydellä on se ero, että se kontrolli toimii niin kauan, kun puhutaan tämmöisistä aika yksinkertaisista ilmiöistä. Mitä monimutkaisemmaksi, kaosmaisemmaksi se menee se ympäristö, niin sitä heikommin pärjää kontrollilla ja sitä paremmin pärjää sillä ketteryydellä. Ja jos vaikka miettii tällaisia suuria filosofisia suuntauksia, niin kyllähän esimerkiksi tämä reaalisosialismi, suunnitelmatalous oli nimenomaan niin kuin loppuun asti vietyä kontrollia, joka toimi suhteellisen hyvin yksinkertaisen 50-luvun terästä tonneja ja sillä pärjätään maailmassa. Mutta kun maailmasta tuli monimutkaisempi, niin se tippui niin kuin eno veneestä. Ja nyt kun miettii tätä maailman menoa, niin musta tuntuu, että me ollaan saavutettu sellainen monimutkaisuuden aste, että yritysorganisaatiotasolla olisi syytä joidenkin rohkeiden heittää se yrityksen sisäinen suunnitelmatalouslogiikka ikkunasta pihalle ja katsoa, mihin ketteryydellä päästään. Ja jos siitä syntyy sellaisia killer-applikaatioita ja menestyksen tähtiä, mitä voisi kuvitella, niin sitten varmaankin tämä muu maailma seuraa. Jos ei, niin sitten ei. Ja näissä kokeiluissa, joita on tehty ja joista osa on ollut menestyksiä, on yksi tosi mielenkiintoinen piirre, ja se on se, että ihmiset on sitten kuitenkin niin sopeutuneita niihin olotiloihin, että jos heittäydytään tällaiseen, mitä mä sanoisin, Kilpi-Jungner-maailmaan tai avartamomaailmaan, tai kenen nimissä mä nyt voin puhua, mutta että tähän, mistä täällä on puhuttu, niin kyllä on niin, että hirveän monessa työyhteisössä monet työntekijät kokee ahdistusta, koska se valinnan mahdollisuus on samalla valinnan pakko, ja jos on tottunut siihen, että vetää rutiinilla, joku päättää puolesta ja sitten keskittyy siihen siviilielämään, niin se on niin kuin todella tukahduttava se kriisi, joka syntyy siitä, kun yhtäkkiä pitääkin valita. Ja sitä kautta niin tämä ei ole ehkä ihan niin helppo harjoitus kuin mitä mun puheita kuuntelemalla voisi kuvitella.